Nyt siis matkaa seuraavaan majapaikkaan 370 kilometriä ja se on taas nomadi-paikka Italiassa. Katsotaan millaiseen mestaan me siellä sitten päädytään. Kroatian puolella ajettiin oikein hyväkuntoista kaksikaistaista moottoritietä, pitkä pätkä. Nyt Sloveniaan tultiin ja heti kapeni tiet ja päästiin myöskin ihanaan tietyöosuuteen. No, tällä hetkellä sentään meidän puolella on asfalttia, on melkoista kynnyspeltoa tuo toinen puoli. Mutta eipä tässä Slovenian puolella tarvitse kauhean pitkään ajella. Kohta meillä on taas raja vastassa ja siirrytään Italian puolelle. Polttoaine olisi ollut taas melkoisen halpaa, mutta mehän tankattiin tulomatkalla Sloveniassa, niin nyt ei sitä varten tarvitse pysähtyä. Ja sit ollaankin jo Italian puolella. Jostain syystä ohjasivat liikenteen mutarilta pois tommoselle pienelle kadunpätkälle. Siinä oli sekä poliisi että armeija läsnä rajan ylityksessä, mutta eipä niillä ollut meille mitään asiaa tällä kertaa. No niin, nyt me tullaan Italian puolella ensimmäiseen tietullihommaan. Katsotaas. Minkälaiset systeemit. Ai että, kylläpä kävi mäihä. Tultiin suoraan tähän keltaiselle kaistalle, mutta reikiä on tiessä. Eli meillä on elämä helppoa. Meillä on toi mountboxi tossa kiinnitettynä, niin meidän ei pitäisi tässä tarvita mitään lippulappuja kaivella. Jaha, edessämme oleva rekka löi hätävilkut päälle. Onko unohtunut mountboxi? Ei, kyllä se siitä ehkä. Joskus. Painamme kaistaa. Sieltä on nyt näköjään kaikkien peruutettava pois, koska joo, ei, tämä rekka ei edennyt minnekään, mutta ei se mitään. Meidän laite piippasi ensin kerran ja sitten toisen ja pääsimme tietullista läpi. On täällä Italiassa vaan lämmin. Kello on nyt 1 iltapäivällä. Mittari näyttää 30 astetta. Me tultiin tällaisen huoltoaseman rekkaparkkiin. Ei mahduttu tonne tavallisiin ruutuihin. Laitettiin taunajaksi jopa noita sivukaihtimia kiinni, ettei lämpee tää mökki turhaan. Ja tämmöisissä paikoissa me tehdään aina niin, että yksi kerrallaan asioi ja toinen jää autoon ja pidetään ovet lukossa. Sitä kun ei koskaan tiedä, minkälaisilla motiiveilla täällä ihmisiä liikkuu. Tauko on pidetty ja nyt vedetään 3-kaistaista autostraadaa rapiat 200 kilometriä tullessa. Meillä oli tällä siirtymällä aivan mahtava radiokanava. Mun mielestä sen nimi oli Italo Disco. Valitettavasti nyt sitä ei löydy, mutta ainakin mulla on tässä aikaa painella painikkeita ja katsoa, jos me löydettäisiin tää helmi uudestaan. Mittarin mukaan lämmintä on jo rapiat 31 ja ihan vielä ei ole se päivän kuumin aika. Katsotaan mihin tässä päästään. Me pidettiin siis pikkutauko tuossa huoltoasemalla. Minä kävin ostoksilla ja WC:ssä ensin, sitten meni Sami, mutta siellä tuli hänen WC-asiointiin haastetta sillä tavalla, että siellä oli joku iäkkäämpi mies sitten saanut sairaskohtauksen miesten vessassa ja häntä sieltä sitten pelastettiin, mutta odoteltiin pikkuhetki ja ei siinä sitten mennyt aikaakaan, niin oli WC-tilat taas käytössä. Tää kuumuus kyllä tuntuu täällä Ducaton kabiinissa. Onhan meillä ilmastointi mutta kun on tätä pinta-alaa täällä viilennettävänä, niin tuntuu, että tossa ei ihan paukut riitä. Kysymysmerkki on myös se, kun me sitten tonne seuraavan yöpaikkaan mennään, että ollaanko me sähkössä.
että saataisiin ilmastointi päälle. Se ei tolla meidän aurinkojärjestelmällä kyllä pöhise. Siinä on onneksi myöskin tuuletusmoodi. Sitä me varmaan pystytään tuolla meidän omalla sähköjärjestelmällä pyörittämään. Ja sitten onhan meillä toi Truman viilennystoiminto myös. Mutta katsotaan millaiset lämmöt tänne kabiiniin sitten vielä illan tunteina saadaan. Nyt kun ollaan iltapäivän puolella ja ajetaan kohti länttä, niin tässä on sellainen haaste, että aurinko paistaa jalkoihini. Normaalistihan se ei olisi mikään ongelma, mutta mä onnistuin tuolla Kroatiassa polttamaan oikean säären etuosan, en vasenta. Mä en tiedä yhtään, miten tää on käytännössä mahdollista. Mä en oo siis mikään auringonpalvoja. Ei mitään hajua, missä tilanteessa tämmönen palaminen on tapahtunut. Eli ei tee mieli laittaa pitkää housua jalkaan. Aloe vera geeliä tohon jalkaan on tungettu. No nyt sitten tähän ajopäivään valitsin päälleni mekon, mutta mekko on liian lyhyt suojatakseni kinttua, joten nyt sitten otin tohon syliin pyyhkeen. Meneehän tänäänkin. Ja kuljettajallamme taasen, se on nyt jo ehkä korjantunut, hänellä paloi kaula. Näiden palamissattumusten jälkeen kyllä meillä oli mukana aurinkorasvaa, mutta haettiinpahan sitten isommalla suojakertoimella Lidlistä löydettiin. Oli nimittäin ihan törkeät hinnat Kroatiassa näissä niin kuin marketeissa, jotain 2-30 aurinkorasvatuubit. Mutta Lidlistä löydettiin niin aurinkorasvaa 50 suojakertoimella kuin myös niin ihanan viilentävää aloe vera geeliä on ollut kovassa käytössä näillä helteillä. Täällä on paljon tullut näitä ilmoitustaulutekstejä. Okei, tässä sanotaan, että Brennerin sola suljettu, se ei koske meitä. Mutta 3 edellistä italian kielellä ilmoitti meille, että jonkunlainen tapahtuma on edessäpäin, mutta sinne on 415 kilometriä matkaa siitä edellisestä. En tiedä minkälainen tapahtuma. Vähänhän se tietysti hämmentää, että tarviiko sitä nyt jo niin kuin yli 400 kilometrin päässä varoitella, mutta no, meillä on matkaa jäljellä 157 kilsaa, että ei päästä tätäkään tilannetta näkemään. Kuuma on, liikennettä on, mutta kuten toiseen suuntaan, niin go with the flow. Olisiko se jo perjantai iltapäivän ruuhka? Kello on 3:15 ja tonne vastakkaiseen suuntaan on pelit seis aivan täysin, ollut jo kilometrikaupalla. En osaa sanoa minkä kaupungin kohdalla me ollaan, mutta eivät kyllä liiku yhtään minnekään. Voi olla, kolarikin ei me ole tässä italiankielisiä liikennetiedotuksia seurattu, mutta meillä on vielä latu auki. Fahren Sie durch die Mautstelle, dann fahren Sie in den Kreisverkehr und nehmen Sie die zweite Ausfahrt. Leiri on pystytetty. Ollaan jossainpä Italiaa joen rannalla. 31 on lämmintä. Onneksi vähän kuitenkin käy sellainen ilmanvire. Täällä on maatilan ravintola. Jossain tuolla pitäisi olla WC. Katsotaan löytyykö. Tää oli sillai jännä paikka, että täällä ei ollut mitään respaa. Veski me löydettiin. Heti ensitöiksemme laitettiin toi markiisi ja nythän tässä on oikeastaan ihan mukava hengaa. Koska tää on vain 1 yön pysäkki, niin ei todellakaan nyt ruveta tonne mitään sivuseinää virittämään.
Kello alkaa olla 6, aurinko ei ole enää niin polttavan kuuma, niin eiköhän ruveta illallisvalmisteluihin. Sitten mennään hyvissä ajoin nukkuun ja aamulla matka jatkuu kohti kotia.